No, mitäs tänne? Joo, Tommi makkaa siellä. Rippersit kävi juttelemaan. Otti meidän liivit. Ai siitä syystä, että ei olla voitu toimittaa henkilöä, ketä ei ole olemassakaan, niin heille. Kyllä. Mipä katon, mä yritän vähän juttuja. Joo, mitä sanoit? Vähän teen juttuja tässä. Joo. Joo, mitä meinaat? Onko tello? Joo. Morjesta. Morjesta. Ei ole näkynyt. Ei, joo. Sehän ne yleensä viettää aikaa. No nyt saattaa tulla mastetta missä vaan. Niin. Perkelee. Joo, ei se auta kuin vähän etsiskellä. Joo. Joo, katsellaan, jos löytyy. Pysyttää vähän eri liian. Omia valeasu. Eikö oo? Oo. Hello. Missä päin? Täällä etelässä pyöritään. Yksi nolla. Tai sanotaanko näin, että yksi yksi. No. Yhden teilasin justus. Mikähän pelikin täällä on? Nice. Sanotaan nyt näin, että jos näet noita rippersejä, niin ilmoita. Joo, onko lupa tappaa? Mikä lailla Jennifer sulla kepsi, niin tuu varovasti. Joo. Se on totta vähän tavaraa, mutta... Ota tuolta takakontista, mitä sulla mahtuu. Okei. Sain mä kaikki. Joo, no, hyvä. Joo. Mä mietin vähän vaikka. Joo. Me ollaan sen
äijän takakontista, kenet minä ammuisin. Eikö tuossa sama jätkä? Olettavasti mikä oli sinä, mikä tarjotteli, että ostetaan kaikkea rojuja ja muuta. Nyt tuolla onkin samanlaiset piikset. Aa, en mä nähnyt, kerennyt kattoa, että onko siinä joku. Semmoset irvokkat homoviikset sillä oli. Joo. Ja semmoista. Noni. Mulla on aikaa leikki tätä leikkiä ihan riittävästi kyllä. Joo, hyvä. Tuli sinne kytät tipasta. Ja poppu itkeä, vaikka on tarvinnut ampukka. No nyt tarvii. Nähtävästi. En tiedä, voinko totta, miten tästä tullut. No joo, täytyy varmaan vähän saada jotakin tukkaa piiloon ja... Niin. Maskia naamalle. Et... Ehkä vaihtaa autokin, kun ne tietää, millä mä kuljen. Okei, no sitten kannattaa. Eikä se paikki jää sinne, mutta se on hyvin ettävä sillä piilossa. Joo. Ja no, liivit. Ja noin tärkkää. Ne. Vähän odotin, että olisiko tupakun kontissa oli jotain muutakin jännä, mutta ei ikävä kyllä ollut. Olisi ollut ihan tyytyväinen, kun se olisi ollut pari torrakkoa. No jep. Pistetään tähän ylempään laatikkoon. Tähän. Joo. Siin taisi olla sen kaikki tavan. Joo. Melkoinen kellokeräilijä, jota tuntuu olla. No joo. Täällä mennessä on nimeltä se pitää 3 kelloa varmaan. Myös saa ihan kivasti rahaa. Mun mielestä toi Longinessa oli joku 800 kello. Kuka se? No niin, hallot. Joo, tuossa on vähän riippereiden kanssa ollut tilanne, että ne oli pöllinyt Jenniferiä. Mossen leivit ja ampunneet Mossen, ja Mossen on tällä hetkellä seillä. Minä kävin pikku koostoisku suorittamassa ja yhden riipperin ampumassa tuossa ja ryöstin sillä olevan pakuun ja siinä olevat tavarat. Otitko liivit? Sillä ei ollut liiviä päällä. Ylläri. Jep. Just. Joo. Missä te olette? Keskimaantassa vaunulla tällä hetkellä ollut Jenniferin kanssa. Sanotaanko näin, että pitää vissi pitää vähän mukava koko ajan ehkä ulottuvilla tuota juttuja ja briefataanko vähän vielä vaan tunkosta etelästä sinne jonnekin. Voi, vois mä nytkin briefatakin jossa. Joo, no meikä näin. Asia äsken se äijä, kenet minä ammuin. Niin. Ei, kun minä olin väijyssä niitä sillä kertoneessa. No sitten. Hallota. Se on muttakkaan vaan ne kiiveli. Mä muuten, Leksa, annan sulle tätä vähän rahaa, kun Esko antoi mulle joskus myytävä, niin mä kävin myymässä tässä ajan mittaan myynyt, niin sitten on tullut tuon verran. Jos mä oikein jossain lasken, mä en muista paljon se antoi mulle Eskosta koksua, mutta varmaan tuossa on vähän ylimääräistä. Tähän se haittaa. Paljon sinä on?
Mä en muista paljon se mulle antoi. Oliko se 20 vai 40 pussia? Mulla on melkein pari tonnia kätteessä. Joo. Mä laitan mulle niin mulla vähän kerhon kaappuista. Joo. Ja kun välillä että on myynyt tätä tavaraa, niin ne ei halua edes ostaa, niin se menee aikansa, kun tota on mulla vielä joku 10 pussia myyntä. Se ei oo aina välillä vähän vaihtelevaa. Oh. Morro. Se oli tähän Jenniferin nyt niinku lyhykäisyydessään kokonaisuudessaan se tilanne. Tuolla pistetty olettomuusperillä kanssa, kun taito pot. Me oltiin tossa Rakkuunilla. Joo. Sinne nähtiin sitten tämä RC, Proud Captain. No Mosse tapansa mukaan oli sit menossa niinku sanomaan sinne, että hei mikä homma tää on, että mua syytetään vittu tästä, että puhu paskaa sun muuta bla bla. Eiku mitä nyt onkaan, aukoo päätä. Ja no sit se oli otti siinä aseen esiin, että painu vittuun tästä, tää Proud Captain. No mä oot okei, okay, fine. No me lähdettiin sit siitä Rakkuunilta ajaan, niin ne lähti perään. Sieltä tuli sit suoraan niinku kaksi autoa perässä. Ja otti meidät sitten kiinni tossa Grovella. Aseella huote, että tulkaa autoon. Ja... Joo. Sit ne veit meidät tonne Ankkalammelle ja syytti Tommia just siitä, että et oot niinku isosuinen, että et osa pitää turpas kiinni ja että aina vaan vittuilet, kun nähdään, ja just siitä, että jos ne on kysynyt Ahopellosta, niin kuin Tommi on sanonut, että kaikki aikanaan, ja että just silleen, että kun ei sitä tiedetä, missä se on, niin kuin ei voi mitään. Ja no sit just oli silleen, niin kuin, että kun tässä ei nyt ole vaan kyse siitä Tommista, vaan siitä, että me ei olla ilmoitettu heille, että se on mennyt maanpakoon se äijä. Ja viime viikon perjantaina oli torilla, kun se tuli, niin sanottiin, että ei ole näkynyt, että se on kadonnut sun jätkä. Niin. Mä muistan kanssa, että se kävi siinä jotakin kyseessä. Joo. Niin, mutta he on nyt olettanut, että meidän pitäisi ilmoittaa heille suoraan, kävellä varmaan sinne polvistoon ja kyllä sanoa, että sori, että me ei olla nähty häntä, että se lähti varmaan maanpakoon. Joo. Ja jatko vaan siitä, joo, Ankkalamisia. Joo, no siis tätähän, sit siihen tuli residenttiä ja toinen memberi ja sit siinä oli se memberi jo. Tai en mä tiedä itse asiassa oliko se toinen memberi, kun en mä nähnyt niisiin liivejä. Mm-hmm. Ja ketään muit siinä oli? Se asekessu. Joo. Ja sit ne siinä hetken vissiin pohti, että mitä tekee ja no sit ne tuli sanomaan, että jotain liivit tänne. Mm-hmm. Että saatte sitten sunnuntaina vasta, kun olette keksineet, että miten hyvitätte tämän Ahopellon meille. Ei vittu. Joo. Ja ne ampui Mosperia sitten niinkö? Joo, no Mosperi sanoi, että eihän me nyt vittu mitään liivejä anneta, niin saman tien tuli vuodista. Joo. Ja ne on nyt... Mikä on Tommin vointi? Tommi on siellä. Se ei oikein pystynyt se poliisi mulle sanoa mitään, kun mä en ole lähiomainen. Joo. Nytten mitä mä oon hiffannut heidän toiminnasta tosta, se, että ne on nytten, ei niitä kiitä vittuakaan Ahopelti, niitä kiinnostaa meidän auktoriteetti heitä vastaan tässä tilanteessa. Mitä jostakin alkaa tuntua, kyse ei ole edes heidän mistään memberistä tai prospektista vittu, kun joskus olet tiskin takana, että jos on joku hänge. Joo, se heidän tuommoinen nytten, että miten me tehdään asialle, että onko meistä mihinkään, tässä on nyt semmoinen, ja ne sitten... Mulle tuli vähän samaa mieltä. Ne ei ole yhtenäkään kertaa, jos ne on tullut tasan verran tai yksi vähemmän, niin ne on ollut niin hyvää pataa, mutta heti kun niillä on yksi enemmistö paikalla, niin ollaan pippeli päässä menossa tuolla, kun se yläkkä on pallites laskeutunut vielä alas. Niin, kyllä. Mutta toi liiviasia on semmoinen pyhä asia, että mä en, ja yllättäen heille ei ollut liivejä. Nyt tässä sen jälkeen on varmaan jättänyt liivit piiloon saatana. Joo, ei tällä hetkellä ainakaan ollut liivejä. Minä tunnistin se, kun tällä samalla jätkällä minä olen tavannut tämän ennenkin, ja sillä on tuolla Twitterissä monesti mainosta, ostetaan kaikkea tilpehööriä niin ja muuta kaikkea. Niin se demioluvaat oli vaattu. Joo, sillä on ne ihme homo-viikset. Joo, kyllä. Niin, helppo oli tunnistaa, kun se jäi sinne tuonne ketarat ojolla pötköttämään.
Joo. Ja se on se asekessu, on se silloin noi sarvet otsassa. Ja muutenkin naamassa tatuointeja. Joo. Ai niin, hän pystyy. Silloin on joskus laittanut kuvia Twitterin tai IG-seiteestä. Tuo mulla tuli mieleen, että pelkkääkö ne nyt justiinsa tuonut sen takia, kun tällä jätkällä ei ollut liiviä päällä, koska että pelkääkö ne nyt, että myövin jää heidän liivit. Niin, tämä justiinsa. Niin. Nyt on taas semmoista moottoripyörän, sanotaanko semmoista... Mä nyt tässä mietin, joo, kyllä ne pelkäisi, että mä jää heidän liiviä tämmöistä, että me tullaan hakemaan liivit. Mä sanotaanko näin, että mitä on nytten, niin kuin, onko ihan sama, onko prospekti tässä nyt, kun tämmöinen tilanne, mutta päätöksiin ei. Mutta joo, mitä me tehdään nyt tästä hetkestä ennen sinne sunnuntaihin? Mikä on Minä mietin, että pitäisikö mekin vettää samaa linjaa, että ollaan ilman liivejä. Ja mahdollisimman anterikaverina, että ei jätkä mene minnekään baarille töihin. Entä jos näkyy sitten niitä? Mitä tehdään? Mahdollisuuksien mukaan pyrkii ottamaan elävänä kiinni. Just niin siihen, mitä mä haen tässä nyt, että otetaan yksi kiinni ja mennään sunnuntaina sitten. Tällä ei voi jo vaikka aikaista sitä että jos me halutaan liiviä, jos me halutaan jätkä hengissä takaisin. Niin. Kuulostaa hyvältä. Mulla on kaksi kappaletta käsirautoja. Joo, koska tuo mulle nyt mulla vituuttaa tuon nyt uominen ja tuommoinen, että ollaan niin hyvää pataa. Viimeksi tultiin vaan kaljalle, että voi onko saa yhdet kaljat tuossa, kun niitä oli yksi vähemmän. Niin, ja mitä ne, mehän ostin meiltä jonkun pistoliohjeen tuossa. Niin, ja... tämä juuri, että ne on nyt hakemalla hakenut niillä on ollut kato touhutippa nyt, kun on saanut muutama FN-rakennettua todennäköisesti, niin uhotaan nyt, että... Mulla saattaisi olla silmät tuonne seuraavaan heitä, niiden toimintaa tai infoa, missä ne menee, niin että elävänä ottaa yksi kiinni ja sitten voisi hieroa, sanotaanko näin, siitä eteenpäin sitten vähän keskustella siitä, että haluatteko te aikaisemmin tämän kaverin hengissä, että ei tarvitse ottaa sinne sunnuntaihin, että nyt lopuutaan vitu pelleilyä. Se voisi olla hyvä. Nyt se on vaan, että vittu nyt, että löydät tänne. Niin, se juuri se siinä onkin, kun niin jos se on hommaan tuommoinen, että aletaan vetämään liivit narikka. Ja... voisi ehkä tämän päivän keskiballe ja pohjoisessa ajella porukassa lähellä toisia, että katsotaan pyöriinko, tuleeko tänne ylimääräisiä autoja tai pyöriä tai jotain tämmöistä ylimääräistä porukkaa, niin sitä myötähän me voidaan vähän jo katsoa. Kyllä. Ja niillä oli, tämä jätkä tuli käsittääkseni semmoisella sulttaanilla paikalla, ja Jenniferi oli vissiin, eikö niillä ollut joku toinenkin auto? Tämä ajoi joka sulttaanisen kerron talliin. Joo, sillä taisi olla sulttaani. Sitten mun mielestä se oli kans sulttaani, tai sitten sulttaanin näköinen se punainen, jos on toi punainen katto. Eikö musta katto. Ja mun mielestä se on sen asekessun auto. Joo. Ja porukassa käy vaikka sitten vähän tuolla maastoinevalta yläkautta mennä kiikaroimaan sinne pajalle, että näkyy siellä toimintaa. Mutta mieluummin yksi ei tänään liikuta, tai ainakin kahdestaan, eli jopa sitten lähellä toisiaan. Mitä kävi sillä vähän tiedustelureissulla sinne pitää, että pääsee esimerkiksi sinne aitojen sisäpuolelle niin kuin piirikaisessa portti, mutta ei tarvi olla esimerkiksi tuo maasturi riittää siihen, jos haluaa sinne aitojen sisälle mennä. Kyllä. Joo. Joo, Tommi kanssa. Yhdellä oli, mä en ole ihan varma siitä autosta, mutta semmoinen musta, tumma, vähän drifteri, pitkä keula. Onko se Nissan Skyline? Lyhyt perä. Ehkä. Joo. En ole ihan varma. Mä en ihan tarkalleen muista sitä autoa, mutta semmoinen vähän pidempi keula. Ja... joo, tuossa kun aamulla juttelin Tommi kanssa, niin ensimmäisenä... vielä olisi mennyt ihan ok tämä keskustelu, mutta tämä, että vittu aletaan viemään sormet tai liivet, niin tuokin alkoi mulla keittämään yli, jota nyt loppu tuo pelleily. Niistäkin tuo suoma sen, että niistä ei kiinnosta vittuakaan koko ahopeltoja, mitä me sanotaan heille. Että ne luulee vaan, että me toimitetaan joku heille ja ne tekee mitä haluaa, tai että me mennään perse pystyssä satana sinne tuossa. Jep. Joo, ja se, että ne on koko ajan ottaa sen Tommin niin kuin syntipukiksi tässä. Että vittu, Tommi sitä, Tommi tätä, Tommissa Aina vaan Tommi. Niitä on, sitä se yrittää.
sitä se, että on MDT-kin yritti, koska jonkun syksy on helppo laittaa, joku kerran alkanut päätä, niin sen syksy on helppo sitten laittaa, niin. Se on alkanut päätä ja aloittaa joku isompi konflikti. Tämähän se on. Joo, ei siinä pitää itsekään keskivata toi käyttöön tuo perkele, tämä vitun vastaajoneuvo tai joku tämmönen. Katsotaan, tuleeko sieltä nyt jotain yhteyttä. Mä vähän oottamaan, että minun puhelin kilahtaa. Niin, tämä. Jotakin heistä on ammuttu. Että, kyllä. Mm. Mulla riittää motivat suunnilta tähän leikkiin, kyllä. Kyllä. Tuo saattaa vielä liivit ja tämmöinen tulukaan hakemaan sun, mutta antakaa ahopelto tai joku tilalle tai hyvitetään. Niin, tämmönen. Siis se on just semmoista, niin että ruvetaan pyörittämään oman sormen ympärillä, niin ei. Juu, ei. Nyt niinku kai ne nyt toivottavasti heräsivät siihen, että nyt niinku meille riitti. Kyllä, kyllä. Kyllä. Joo, käytiin tuossa, että kävin tekemään 79 millistä aamulla. No niin, hyvä. Jemma. Onko sulla muuten Jenniferi kahta asetta vai onko se yksi? Mulla on kaksi asetta. No niin, eli saanko mä takas sen toisen? Joo, jos sä sen tarvit, niin totta kai. No pidä vielä varaisena, mulla on FNE-perettä vielä tällä hetkellä ja mä oon ottanut sitä haulikotilasta. Joo. No mulla on tällä hetkellä just se pikkupyssy kannas. Mä ajattelin, että mä vähän siihen perettaa. Joo, kyllä. No, joo. Mä niin sen verran... se pikkupyssy voisi olla tuolla varalla. Joo. Sen verran tuolla kävin tsiikailemassa, niin voidaan tehdä varmaan joku 100-200 ysimillin panosta materiaalista, mitä meillä on tuolla varaskaapessa, ainakin tuossa pohjoisen varastollakin, niin varmaan yli 109 millistä pystytään heti tekemään, kun tulee tekijä paikalle. No, käy vaan ensin siinä vaatekaupassa ja sitten mennään tuonne. Tuosta passaa se tunneli läpi hyvin. Kyllä. Tehdään tällä. Joo. Se vaatekaupalla. Joo. Leksa sai tärkeä. Terve, soittelit tossa. Joo, ajattelin vaan, että et sattuisi mitään tietämään, että me ollaan käyty teidän kanssa tänään vähän ja saman tien meidän kaveria on ammuttu baarilla. Et sattuisi tietää mitään tällaisesta hommasta. Tiiän. Totta kai tiiän. Noniin, no mitäs sä tiiät siitä? No mitä sä haluat tietää? Oli se meidän käsialalla, okay. Teidän jätkän apuminen, kyllä. Niin, okei. Okay. No niin, no kai sä tiedät, mitä tää sitten tarkoittaa. No, kerro. No, me tullaan etsiä ihan joka ikinen vittu teistä. Ai, saanko me kysyä sulta vielä, mikä tää syy muuten tähän oli tähän? Mitä mihin? Siihen, että mitä teette Mosperille ja Neferille. Syy oli se, että... Me ollaan kärsivällisesti, niin meillä oli diili teidän kanssa, jos muistat ihan niin kuin sun kanssa hyvää pataa, ja yritettiin hoitaa asiaa ihan nätisti ja tekemällä näin tämä diili, että ketään ei tarvitsisi tehdä mitään ja sen enempää. Meidän äijät on käynyt yrittää kyselemässä, että mikä on homman nimi ahopellon suhteen. Ja teiltä ei ole kuulemma tiennyt mitään asiasta. Kukaan ei ole teistä tiennyt mitään asiasta, ja siellä on ollut vähän vastausta kuulemma Mosperilta, että sitä sun tätä, ja maltti on valttia, ja vähän tämmöistä, minkä nyt voi kaverilta nyt ymmärtää ja tulkita vähän eri lailla. Mitäs minä sille teidän kaverille sanoin viime perjantaina torilla? Mitä sä oot sanonut? Sanoin, että kyseistä kaveria ei ole näkynyt, hävinnyt maan päältä, lähtenyt maanpakoon ja ei ole tulossa todennäköisesti koskaan takaisin. Ja kyllä, mutta ennen... Juu, kyllä. Kyllä, ette voikaan. Mutta sen takia, ennen tätä ei ole kukaan... meille oli ilmeisesti, mikähän tämä säkki vai mikä sanot, että hän on kertonut, että näin on ollut ja muuta, että teillä on ollut tämä tiedossa. Te ette ole minkäänlaista, niin kun meillä on tämä diili ollut, niin te ette ole meihin minkäänlaista yhteyttä ottanut sen tiimolta, että ilmoittaisitte, että hei, tilanne on nyt tämä. No, ei siinä. Sekin vielä yritettiin hoitaa asiallisesti näin, että, että keksikää joku muu. Teidän ihan sitten, että mitä, minkä arvoiseksi te näette sen, että keksikää joku muu keino tähän, miten korvaatte sen homman.
niin teillä on lähtenyt Mosperin huute, että nekin Twitter-sotaan niin tonne ja laittelee jotain haistatteluja Twitteriin ja ylipäätänsä. Mä sanoin vaan siinä, että mulla loppuu kärsivällisyys tähän, että kahden teidän ihmisen liivit on totta saanut sunnuntaihin asti aikaa, teitä on varoitettu pirin kokkaamisesta ja teillä on saanut sunnuntaihin asti aikaa, niin meillä oli tarkoitus vaan, että otetaan tuosta nyt pieni muistutus, että me ollaan tosissaan tämän asian kanssa, niin liivit siksi aikaa, että sunnuntaina saatte takaisin. Niin eiköhän se alkanut se kaveri soittaa suutansakin siinä takaisin ja ei suostunut antaa niitä ja ylipäätänsä, niin meidän äijille meni sitten hermot ja siinä oli muikkari. Juu, ja se mitä siihen perikokkaukseen tulee, niin sitä ei ole kyllä harrastettu sen jälkeen. Ja se ahopeltokeikka, niin on yrittänyt soittaa sulle varmaana joka viikko, en nyt muista, ainakin vähintään joo, on huomannut kyllä. Kerran, niin et voi sanoa, että ei ole yritetty ottaa yhteyttä tai muuta. Ja no, siihen, mä en voi sitä tietää. Sitten minä en tiedä, miten se ahopelto tätä niin paljon rasauttaa, kun eihän se ollut edes prospekti, jos minä oikein ymmärsin, niin se oli ollut joku hänge, joka oli ollut pari kertaa jossain tiskillä töissä. Niin miten se voi olla teille niin tärkeä asia? Koska tässä tilanteessa on kusetettu sekä teitä että meitä. Kyllä. Ja ajattelitko, että me ollaan jollain tavalla jotain korvausvelvollisia siitä, että teidän joku hänge on meille kertomatta lyöttäytynyt meidän joukkoon, että kertomatta yhtään, että se on ollut niin kuin teillä joskus tiskillä töissä. Sä tiedät, että siinä oli kaikkea paljon muutakin siinä hommassa, että se ei ollut pelkkä hangaround, se oli ihan niin tää teidän porukan kännipäissään, meidän porukkaa yrittäen tuleminen ja en tiedä, oliko jotain tiedon kalastelua tai sitten mitään, mutta ne kännipäästä huutelut siellä ja ylipäätänsä ja tämä teidän, että miten te tulitte ilmoittamaan nämä asiat ja muuta, joo. Niin se oli koko tämmöinen summa tässä. Sehän käsiteltiin muistaakseni silloin viimeksi siellä, olikohan se sillä poletussa lähellä sitä. Juu, käsiteltiin kyllä. Kyllä, mutta jos tälle ei ole mitään merkitystä, niin miksi me tehtiin sopimus tästä? Edelleen se ahopelto teille niin kuin rasauttaa selkeästi, mutta me ei voida sillä asialla, tiedät hyvin itsekin, että me ei voida sillä asialla yhtään mitään, jos kaveri on lähtenyt maanpakoon. Ette voikaan. Sen takia mä sanoinkin, että teille annettiin sunnuntaille se, että kun meille ei ole infottu, mä ymmärrän sen, että sä oot mulle yrittänyt soittaa, mä oon nähnyt, mutta täällä on muitakin ihmisiä, kelle sä voit ilmoittaa, tai teidän porukka voi ilmoittaa asian, niin se, että meillä ei ole ollut teidän toisellekin kaverille nimeä, nyt muista, mulla on kahden teidän puhelinnumerot, sitten torilla tuli se yksi kaveri sanoma ja hälle ilmoitettiin, niin pitääkö jokaiselle teidän memberille tulla minun henkilökohtaisesti sanomaan joku asia? Ei se kuulosta siltä, kun että meille tuli, jos perjantaina on niin tämä homma tai ylipäätänsä, kun toi juttu on laitettu aluille, niin jos se silloin on niin infottu, niin miksei sitä ole, kun edelleenkin sanoin sulle, että Jacki on ilmoittanut asian näin, että teillä on ollut tämä tiedossa vähän pitemmän aikaa. Joo, siis alkuhan oli, että sitä kaveria ei näkynyt. Meillä oli vähän toivetta, että se jossain vaiheessa ilmaantus, mutta se nyt se sitten oltaisikohan viikko, se oli viime viikon perjantaina, olisiko sillä viikolla saatu varmistus siitä, että se ei ole missään vaiheessa ilmeisesti enää kaupungissa, että on vaihtanut maisemaa kokonaan ja se on tuolta meidän infrastakin lähtenyt helvettiin. Kyllä. No, mutta Mosperi ei tiennyt tällaisesta kuulumaa ja oli vähän eriäväinen mielipide, että hän pesi käteensä niin sanotusti tästä, että ei hän tiedä tämmöisestä, että Jacki on kertonut näin tai ollut tietoinen, että hän ei ole ollut kuulumma tietoinen, että teillä nytkin vähän teillekin menee ristiin nämä jutut niin sanotusti. No, ilmeisesti. En tiedä, miten Jacki on hypätellut. Niin. Se Jacki on se asian nähnyt, mutta kyllä käsittääkseni säkiläppikin pitäisi olla ihan tämä tarkka tieto siitä, että kaveria ei... No Mosperilla ei ollut tietoa kuulemma. Okei. Ja sehän tässä aloitti sitten soittaa suuta ja mä vielä sanoin pojille siinä, että tämä homma tehdään nyt näin, että tässä ei tarvitse ketään ampua, että annetaan teille mahdollisuus, jos siellä ei hölmöille, että me vaan niin kuin näytetään, että me ollaan tosissaan tämän jutun kanssa, että saatte sunnuntaneelle liivit takaisin. Tästä oltaisiin vältytty kaikilta tällaiselta. Mitä te olisitte sunnuntaina sitten niin kuin halunnut? Mä just sanoin sulle, että sehän oli teistä ihan kiinni, että mitä te koette siitä, että mikä on tähän juttu, että kun näin kauan kestänyt tämä ylipäätänsä, että mikä teillä niin kuin omatunnon niin sanotusti homma, että mikä juttu. Saatte ton homman.
Mähän sanoin sen sulla. Ei kukaan siis ole puhunut mistään, että ei pitää toimittaa 6 miljoonaa rahaa ja 8 eri ruumista ja 9 venettä tuohon pihalle täynnä kultaharkkoja. Vaan ihan niin kuin, että asiasta olisi varmaan päästä. Ei me olla vaadittu sellaisia. Aivan. Joo. Niin tota, mitäs tuosta sitten niinku... Mä oon koko ajan hoitaa tässä. Se on ihan, miten te näette tonne, että miten tässä on mennyt ylipäätänsä perseille ne jutut ja mitä te... Joo, me ollaan pahoiteltu sitä, että ne asiat on mennyt perseille, mutta kun se ei tuntunut mikään riittävä. Kyllä, mutta niinku tuokin ei, just, ei, että ei, jos... Ei myökkään niinku tota ihan niinku kumarata ihan joka suuntaan. Eikä tarvikkaa, ei tarvikkaa. Mut kuitenkin semmoinen pieni niinku respekti pitäisi olla, että jos meitä tullaan kyselemään tai muuta, niin vastaukset ei ole, että en tiedä ja maltti on valttia ja mitä tätä tota ja tällaista, niinku, että jos teillä on tieto, niin kertokaa. Joo, kyllä siellä ainakin on, mulle on säkin ja kumppanit on. Ja muut on soitellut ja niillä on mun numeroit ja muidenkin numeroita aivan, pitäisi olla. Aivan, kuten, voi ilmoitella, aivan kuten minäkin olen yrittänyt soittaa ja minä nyt oletin, että se viime perjantaina viesti olisi tullut perille, mutta ilmeisesti ei näin ole tullut tapahtumaan. No, pakko sanoa, että ei ilmeisesti ole kyllä tullut tapahtumaan. Kommentti oli vaan, että no se on sitten teidän ongelma. Millähän tavalla se nyt pitäisi meidän ongelma olla, että jos joku vaan tups häviää? Joo, ei, se ei ole teidän ongelma millään tavalla. Ei ja, ole teidän ongelma millään tavalla. No, kyllähän se nyt siltä vähän kuulostaa, että tuolla, että se meidän ongelmaksi, jos meidän pitää niin kuin sunnuntana tulla jotakin korvaamaan teille siitä, että joku on tupsahtanut taivaan tullut. Niin, me vaan haluttiin siihen, että kun meillä oli diili, että miten käy, että me ei sen takia tehty teille asioita vaikeaksi silloin, päästettiin teidät niin helpolla tuosta jutusta, että kun kusitte se alkujutun sillä ehoilla nämä oli, että AHP:lta toimitetaan meille ja nyt ette saanut, niin se, että eikö mun mielestä se olisi ihan niin kuin reilu peli siinä, että no näin nyt ei käynyt, niin se on sitten asia X, että miten te asiaa hoidatte, että, että tämä diili ei toteutunut. Ootko sinä nyt kattonut sitä sitten meikäläisen näkövinkkelistä yhtään tätä tilannetta? Oon, kuulen monta kertaa. Tänään viime. Teille tota kertonut, että näin ei valitettavasti pääse tapahtumaan, että se AHP:lta tulisi takaisin. Sulle on yrittänyt soittaa vähintään sen kerran viikko. Oikeastaan joka kerta, kun on itse ollut paikoilla. Sitten minä kuulen, että yksi meidän membereistä on ammuttu ja 2 memberin liivit viety. Niin ymmärrän varmaan, että mulla siinä vaiheessa niin kun kärsivällisyys loppuu asian suhteen. Etenkin kun tässä on 4 kuukautta väännetty tämän, no en tiedä onko 4 kuukautta. Nimenomaan, eikö tähän olisi ollut hyvä saada lopetus silleen, että niin kuin olisi oltu ihan vaan piirun verran nöyrempiä ja oltu silleen, että okei ja näin ja tässä ja hyvä ja tätsit ja homma olisi voitu jatkaa ja purkki ei olisi tarvinnut mennä tähän. Niin kyllä. Mutta silleen mä ainakin yritin ton ihan niin kuin sanon pojille, että nyt kuule annetaan mahdollisuus tota noin, niin nimenomaan. Näytetään, että ollaan tosissaan, mutta ketään ei tarvii lähteä ampumaan, mutta niinpä lähti kaveri hölmöilemään ja siinä ylipäätänsä ja muutenkin on vähän huonot välit ilmeisesti ollut tähän suuntaan. Niin. Huonot välit. Teidän jatket on käynyt kaljalla ja ostanut meiltä aseette ohjeita. Ei, tarkoitan Mosperia siis. Sillä on vissiin vähän huono, että kitkaa niin. Tänne suuntaan. Että... Ei kun sillä joka suuntaan. No en minä tiedä, näin mä oon ymmärtänyt, että... Ei kun se on sen luontunut ihminen vaan. Juu, jos sen itse asiassa sanoin ihan vielä näillä sanoillakin, että kyllä, että tuo kaveri kuulostaa siltä, että näin, että se voi olla sen tyylikin sanoa asioita, ja se on ihan täysin paskatyyli sanoa, mutta näin myöskin vaan. Se, että ennen kuin mitään varmuutta tulee, niin ei voida tehdä, mutta kaveri halusi itse lähteä tekemään tästä vaikeaa, niin se meni tähän nyt. Ja sitten ymmärrän sitä, että te käytte tuossa muuten vaan kaljalla ja hengailette kaikki all fine, ostatte meiltä aseette ohjeita ja kaikki on niinku all goods ja sitten tapahtuu, että pöllitte meiltä liivit ja mutta memberille, niin jotenkin nyt ei niinku ei täsmää. Ei mene niinku meikäläisen niinku moraaliymmärryksen millään tavalla. Niin kuin sanoin, me ollaan yritetty tätä hoitaa ihan asiallisesti näin, mutta se ei ole mennyt, niin meillekin rupeaa, sun pitää nähdä myös meidän näkövinkkelistä, että meillekin rupeaa kärsivällisyys. Kyllä. Ja se meni ihan teidän omaan piikkiin se homma. On monta kertaa selvitetty teille tämä asia, että sitä ei voida toimittaa, ei voi asialle yhtään mitään.
Ja kyllä, se on ihan, ymmärrän sen. Muuttu, kyllä. Teettekä voikkaa, tuohon sen mä tiedän kyllä. Mutta sen takia tähän nyt haluttiin joku, että koska meillä oli se diili, ollaan silloin päästetty teidät siitä pälkähästä. Me oltaisiin voitu ihan hyvin kaikki silloin aikanaan niin vesilaitokselle teidät ampua. Ihan siitä hyvästä, että olette vetäneet noin vihkoon. Mutta ei, me ei tehty sitä. Joo, kiitos siitä. Niin, niin. Me ollaan yritetty tässä kuitenkin olla teille niin sanotusti mukavia tässä, koska se on mennyt perseelleen. Ja sen takia me mietittiin, että mikä tässä nyt voi olla, että pieni joku korvaus tai semmoinen tai ylipäätänsä. Tekin otatte tosissaan tämän niin sanotusti, että nämä on mennyt perseelleen. Me ei voida sille mitään, että Ahopelto ei ole täällä. Se on harmi. Mä olisin halunnut tappaa se ihan henkilökohtaisesti. Mutta meillä oli kuitenkin se diili, että kyllä, näin, ja me ei tehdä teille mitään ja muuta, niin, jos saadaan Ahopelto. Ja nyt kun sitä ei, se diili ei toteudu, niin vaan ihan teille, että miten te näette, että mikä juttu se on. Eihän se, sehän voi olla ihan mitä vaan, mitä te keksitte, mikä se voi olla. Tähän voitte hieroa bisnestä, tähän voitte tarjota rahaa, te voitte tarjota ihan mitä tahansa. Eihän se ole meillä mitään määritelty, että mitä te haluatte, vaan teillä on sunut ihan aikaa joku korvaus. Mitä te haluatte siitä niin kuin juttu, että me saadaan joku hyöty siitä. Korvausta siitä, että sitä Ahopellosta näinkö? Sitä, että se diili ei toimi, toteutu. Aivan, okei. Mitä sinä nyt ajattelet tästä jatkossa? Meillä on yksi memberi, tai itse asiassa asekessu ammuttuna. Se osastolla en tiedä, miten teidän se memberi ilmeisesti samassa osoitteessa. Teillä on meidän parit liivit. Mulla on jotakin teidän jantteri pilpehöörejä tossa. Miten te haluatte tätä tilanteen nyt niin jatkossa hoitaa? Mitä tässä edette? Ruvetteko tässä meidän jätkää aika levottomina tässä. Niin, jopi meillekin jätkät vähän levottomina. Ne on ollut aika levottomina jo jonkun aikaa ennen tätä päivää. Se, että tuo, niin ja oliko sille eilen ollut jotain, että oltiin jotain autorenkkata, otettu meidän porukka kiinni ja autorenkkata ammuttu ja... No eilen oli ilmoitettu ilmeisesti tämä, että teillä on sunnuntai asti aikaa tämä homma. Niin taisi olla, kyllä, kyllä. Että miten me nyt tehdään tämän tilanteen kanssa, ruvetteko me laskemaan porukassa kohta ruumiita tuolla ja vai mitenkin? Tämä on hyvin pitkälti nyt teistä kiinni sitten, miten? Meistä kiinni. Tämä on hyvin pitkälti teistä kiinni, että miten tätä, tätä hoidetaan. Se on ihan helppo, mä voin kyllä päteä päätöksen. Niin. Meillä on kuitenkin ollut tietyllä tavalla siihen syy, että Mosbury on lähtenyt hölmöilemaan siinä ja me ollaan yritetty keskustella se asia ja ylipäätänsä, niin te tuutte sen jälkeen tuosta noin vaan, kun oletan, että meidän kaveri on ollut ihan täysin yksin siellä, koska kukaan muu ei tiennyt kuin poliisi tästä ja ensihoitaja, joka mulle ilmoitti, että se on C-osastolla, niin joo, yksi se oli. Ihan tosta noin vaan, niin, te tuutte ihan noin vaan telottaa sen kaverin, niin ei tässä ihan vielä puntit on niin sanotusti tasan. Mullahan oli tarkoitus oli ottaa kaverin kiinni ja ottaa siltä liivit ja kysellä kansan vähän, että mikä homma, mutta eihän tuolla jätkällä ollut edes liivejä päällä, minne lehukan. Vai onko nyt näin, että te liikutte tuolla ilman liivejä, että myö ei viettä taas vastineeksi teidän liivejä? ei vitussa ole, voin sen sulle kertoa, että ei oo. No niin. Ihmeteltiin vähän että sitä, että minkä totta sille ei ollut liivejä päällä. Meillä ei ole tapana liikkua ilman liivejä näissä, jos ei ole jotain ihan täysin muuta kerhon juttuja. No, tämmöisessä tilanteessa meillä ei ole tapana liikkua ilman liivejä. Näin tämä kaveri on, että en tiedä mikä sillä nyt oli, mutta anyway. Joo. Se nyt vähän nyt on, että mitäs me nyt tehdään tämän asian kanssa. No mitäs me nyt tehdään? Lähdetäänkö me? Mulla on pojilla ainakin vähän syyhyäis kädet hippasille niin sanotusti, mutta niin, haluatteko te lähteä siihen? Niin, noilla meidän kavereilla olisi vähän semmoista intoa putkutella tuota liipasinta, mutta mä oon miettinyt sitä, että tuo verenvuodatus ei ainakaan meikäläisen kokemuksella niin yleensä ole tuottanut koskaan mitään toivottua lopputulosta. Joo. Oma kokemus on tämä, en tiedä mikä sinun kokemus on. Se aina vielä riippuu tilanteesta, mutta niin. Tarvemmin. Niin. Että
Ajattelitko olla kuinka kauan vielä hereillä? Sanottako, että varmaan joku tunti maks pari. No niin, no eiköhän me siihen mennessä, jos soittelen sulle kohta lisää. No soittele. Jos. Tehdään näin. Moi. Hyvä, hei. Oh. Jaa. Joo, no. Sitähän ne sanoi, että ne sitä antavat meille sunnuntana aikaa, kun se diili ei toteutunut, eli kun luvattiin heille se ahopelta toimittaa, se oli diili, niin ne sanovat, että se ei tosiaan tarkoittanut sitä, että me viedään heille läjäpäin kulttuuta tai miljoonia tai hienot veneet tai mitään muutakaan, vaan ymmärsin, ei sanonut suoraan, mutta olisipa vähän niin kuin, että sitä, että oltaisiin tultu vaan sanomaan, että nyt se ei onnistu, että pahoittelut siitä tai jotain muuta viety viskipolokouraa. Joo. Että. Joo, sitä mä ihmettelin tänään just, että mä sillä niillä sanoinkin, että on tää ihme, kun eilen jo käsiteltiin tää asia, että miksi tää tänään pitää niinku ottaa uudestaan ilmi. Mm. Ja syyksi sano vaan Tommi Mossberg. Tekosyy. Mm. Niin. No, hei nyt. Kun kysyin, että no, miten tästä nyt sitten edettä, että mitä tässä tehdään, että nämä siellä kulma porukalla vähän on syyhyvä, no liipasisorus, niin sanoi, että niin, no niin, meidänkin kaverilla, että se on nyt on sitten, että onko se verenvuorotus tässä sitten ratkaisu mihinkään. Sitähän on tässä hakeena. Niin, siltä se niin kuin vähän rivien välistä kuulostus, että vähän niin kuin halutaan kokeilla, mutta ne nyt oli, että ei, jos he olisivat halunneet, niin he olisivat ampuneet emme silloin vesilaitoksella ensimmäisellä kerralla, kun tavoitteen. Mutta halusivat antaa mahdollisuuden. Ja sitten se toinen kerta, kun oli tämä Mossberg-keikka, kun se Mossberg oli sinne kerho yrittänyt, niin siinäkin antavat mahdollisuuden. Sitten kyseli, että mikä aika nyt on vielä hereillä tuossa, niin sanoin, että tunti varmaan maks kaksi. No, hänpä soittelee tässä. Mm-hmm. Niin, ne ei meinaa mitään korvata nytten tuosta niistä liiveistä ja tämmöistä tai palauttaa niitä. Että me ei ole käytännössä luki siitä riviästä, meidän pitää mennä kävellä hakemaan ne sieltä. No, katsotta sitä nyt, että mihin päätöksessä hyösinä tulevat, että... Pitääkö meidän tässä nyt siirrytä? Että jos ne palauttaa ne meidän liivi, niin me palautetaan niiltä anastettu omaisuus. Joko tämä nyt on käsitelty tämä saatana sitten tämä ahopelta. Vieläkö ne tulee saatana kohta? En oikein tajua, kun meikäläinen kuulu soittaa sille heidän pressalle niin kuin joka viikko. Että... Niin ja sanottu, että ei sitä ole niin. Aina kun ollaan nähty, en ole tullut porvisempaa. Sitä sitten. Minä mietin, kun Jacki oli kulma sanonut, että ei ole niin kuin Jackiläkään kulma ollut tietoa tai muuta, että tuleeko takaisin. Ja Mossberg oli sanonut sitä, että, niin kuin, että kannattaa odottaa tai ottaa muuta. Että miksi ei ole sanottu suoraan, että ei ole tulossa takaisin? Nyt kyllä minusta vääristelee, koska minä olin muistaakseni silloin, kun Tommille se Tommi sanoi, että ei ole tulossa takaisin, että pitää varmaan, jos aikoo saada takaisin, niin pitää lähteä toiselle paikkakunnalle hakemaan se. Oliko se Jennifer mitä sanoi silloin, kun olitte kiinni otettuna siellä? Otas minä nyt yritän muistella, että mitä se nyt on. Lähinnä varmaan siis silleen sanoi just, että niin jätkät siis puuteli jotain, että on sanottu vaan, että kaikki aikanaan. Ja Tommi sanoi just siihen, että kyllä mä oon niin kuin se Redditsin sanonut, että sitä ei tiedä, missä se on. Mm. Että niin kuin, että tuleeko takas vai ei. Minä sanoin viime perjantaina sille yölle ulkopistille kanssa sama. Mm-hmm. Niin. Mut joo, siitä ne nyt oli, että kun oli se sopimus ahopelosta, että kun pystytty sopimuksessa pysymään ja sanoa suoraan, että kyllähän ymmärrettäisiin, että te ette voi sillä asialla yhtään mitään. Ei niin, tätä menemme perille. Niin, sitten niin sen sanan, että teillä oli niin sunnuntai aikaa. Ja mitä ne tuosta pirihommasta? Niin, sitä, että ollaan piriä käyty valmistamassa, mä lupaan. Mä sanoin, että no, olen ainakaan annuttaa sanoa, että ei olla kyllä käyty sen jälkeen, kun ollaan niitä, eikä ollakaan käyty. Ei olla käyty, ja ne väittää, että me ollaan joo. Käyty. Joo, ne sanoi eilen siinä, että
että kun meillä on tullut info, niin olemme nähneet teidät siellä sen jälkeen. Paskan marjat, omittu, no, kukaan on käynyt siellä. No eikö me vähän niin kuin sovittu, siinä... että sitä kannata edes tehdä, kun se on pittu. No tämä juuri. Tämä juuri, että odotetaan, säästetään tulevaisuutta varten jossakin vaiheessa sitten, jos niin, halutaan tai niin. Tämmöistä. Tai tasatarkkaan siellä ei ole kukaan ole käynyt. Joo, ja aluksi oli silleen, että no tehän ette mitään kemikaaleja osta tai mitään. Ja sitten lopuksi oli vaan, että no joo, että kyllähän te nyt labraa sun muutta voitte tehdä ja ostaa niitä kemikaaleja ja muuta. Joo, sehän tuli mut se. Mutta ei saa niinku sit niinku kadun huudella, että me ostetaan kemikaaleja. Joo, ei saakaan. Semmoitin on ollut sitä, meillä on tehty. No se, niin. Mutta tätäkin ne on jostain oli kuulemma lukenut, että me no silloin kun lupa oli, niin Tommihan laittoi tuota, silloin kun me saatiin siihen, mikä tämä lupa, niin Tommihan laittoi Twitteriin, että ostellaan purkkeja YMS. Silloin kun oli lupa. Joo. Niin. Ja siellä ei kukaan ei ole huilut sen jälkeen. Tai tuota, mäkin infosin niille, keltä mä ostin aikaisemmin, että tästä eteenpäin ei tulla ostamaan mitään. Ja tuota, ei ole kukaan käynyt siellä satana sen jälkeen, kun se... Frenssi kävi siinä meidän selän takana aseen kanssa, tuota, vaikka meilläkin oli aseet käessä, mutta päästiin yhteisymmärrytykseen, että tuota, lähemmä pois kävelemään siitä ja that's it. Kyllä. Sen jälkeen siellä ei kukaan käynyt, eli tuo on niin täyttä valetta ja ne hakemalla hakee. Tuosta huomaa sen, että... Olisiko kato Frenssit jotain sanonut sitten Reaperillä, jos ovat olleet jutulla? Niin. Mutta niillä on vissiin joku keskenäinen sopimus, että silloin, tekee yhdessä sitä. Niin voi olla, kato, että jos mun tasan kerran nähty, niin... Niin. Mutta toi se, just mitä ne sanoo, mitä Silveri sanoo, että ne on itse mukaan on nähnyt meidät siellä. Niin. Ei saatan. No eihän se voi pitää poikkaa, että ne on itse. No ei se voikaan. Ei voikaan. No, tuossa tullaan siihen, että ne valehtelee ihan täysin. Ja mä ymmärrän ihan hyvin tuon Tomminkin näkökulman, kun se aamulla, että häntä vituttaa niin vitusti. Se oli ihan asiallinen viesti, minkä sä laittoi sinne Twitteriinkin tuota, niin. Toinen on se, että lähdetään tekemään syntipukkia valehellaan. Ihan sama homma tuon keskimaan porukan kanssa, että tuota, niin hakemalla haetaan ja koetellaan nyt, mitä me tehdään. Että se ei tosiaankaan ole tuommoista mennyt sanomaan tai ihan asiallisesti osaa keskustella. Ja totta kai upseeristojen asiakas on roolissa, voi murahtaa myös takaisin. Niin kyllä. Annapa, että Twitteri ei ole paikka huudella. Tämä on totta. En itsekään jaksa mitään Twitterin voi reorita. Juu, ei. Ei se ole. No Tommikin siinä yritti puolustella itseasiassa, kun ei hänellä ole numeroita ynnä muuta, mutta mäkin sitten siinä sanoin niille, että mun mielestä toi oli ihan asiallisen sävyynkin kirjoitettu ollut teille, että se ei ollut mitään sellaista, niin kuin, että haistakaa vittu, kun olkaa kaikki tyyli, mä tapan teidät tai niin kuin vastaavaa, ootte perseistä, vaan että se oli niin kuin oikeasti ihan asiallista. Joo, pitäisikö meidän tuota? Siirtyä tuonne vähän piilosille tuonne pohjoiseen ja saadaan tuohon prospektillekin piu ja ne luotilivit. Joo, me pitäisi olla sairaalassa käydä ottaa lepiä vähän aikaa. Joo, mennäänpä eka. Joo, itse asiassa, joo, pitäisikö tehdä sillä, että ajetaan sinne, siinä on satana se, jos heti, missäpä me ollaan nyt, me ollaan Grapesillissä. Pitäisikö ajaa eka tuohon kaupan taakkeen, Mosperille tuota, tai joku minä tai selvikäskä vaan hakkee piupiut ja ammoksia ja sitten tullaan tuota takaisin siihen huoltsikalle ja sitten siitä meet sitten sinne. Kyllä. Joo, mä hyppään tuota tuohon Seniverin kyytiin. Niin mä hyppään prossun kyllä. Joo. Se on vaunu, meidän huoltsikalla. Ja minä tarvitsen itsekään tietää, minne.